Meidän haasteemme oli, että me oltiin pitkään mietitty sitä itse. Ja vaikka meillä oli aivan selkeitä ajatuksia ja ideoita, että mitä me tahdotaan tehdä, niin jotenkin kaiken keskellä se tuntui aika haasteelliselta tehdä sitä itse. Ja tämän takia päätettiin, että me kaivataan ammattiapua, tahdottiin, että tehdään tämä nyt kunnolla, ja me nähtiin, että tämä on investointi. Tässä työssä mun mielestä saatiin hienosti ihmiset mukaan. Mäkin olen ollut aika monessa tämmöisessä työssä mukana, missä ollaan tehty kattavasti työtä ja mietitty asioita, mutta mä olen tosi tyytyväinen siihen, että miten me saatiin meidän ihmiset heti keskustelemaan tästä aiheesta. Ja kun me nimettiin näitä teemoja, niin ei tullut semmoista niin kuin jankauttamisen tehtävää, vaan ihmiset oli heti mukana tekemässä tätä työtä ja miettimässä niitä asioita. Sanotaan, että tämä digitaalisten menetelmien käyttäminen ja tämmöisen digitaalun käyttäminen tuo hyvin esiin sieltä keskustelusta ne oikeat väitteet. Sieltä nousee sitten ne timantit, jotka sitten kiteytyy niiksi meidän yhteiseksi tekemiseksi. Sanotaan, että isoimpana yllätyksenä mä nostan esiin sen, että miten hyvin me saatiin ihmiset mukaan keskustelemaan ja tekemään tätä aihetta. Kokenut konsultti osasi ottaa mukaan meidän ihmiset, kuunnella ne kaikki äänet ja kuitenkin kiteyttää sieltä niitä olennaisia asioita ja teemoja, joita me aiomme jatkossakin tehdä. Me saatiin hienosti toteutettua se meidän, tai vietyä ne kaikki meidän keskustelut yhteen kiteytettyyn one-pageen. On mun mielestä hyvin olennaista, että pystytään kuitenkin siitä todella laajasta ja isosta keskustelusta kiteyttämään selkeästi niitä hankkeita, mitä me lähdetään nyt tekemään ja mihin suuntaan me aiotaan jatkossa mennä. Se kokonaiskiteytys oli mun mielestä mainio. Suosittelen tätä mieluusti kaikille muille. Sanotaan, että meilläkin tämmöisessä asiantuntijayhtiössä niin meillä on hyvin paljon näkökulmia ja näkemyksiä. Ihmisillä on oikeasti annettavaa, kun lähdetään tekemään yhdessä hankesuunnittelua ja tekemään tätä kokonaisuutta. Mun mielestä tämä kiteytti hyvin meidän ihmisten ajatukset, ja mä oon ihan vakuuttunut, että sinne ei jäänyt yhtään asiaa, ainakaan isoa asiaa, josta me ei olisi puhuttu jo.